Olen sitä mieltä, että tämä ajanvarajan työ, puhelintyö sopii sellaisille ihmisille, jotka on valmiit haastamaan itsensä ja on rohkeita. Ja on valmis tekemään sinne tee töitä, eikä vaan tulemaan töihin 8-4 ja olemaan. Ja vaikka tätä tehdään niin kuin tulospalkkiolla hyvinkin pitkälle, niin siinä on kuitenkin se oma mahdollisuus itseensä haastaa. Koska joka ikinen puhelu on erilainen. Siellä on eri ikäinen ihminen, eri taustasta tuleva ihminen. Niin kyllä jonkunnäköistä elämänkokemusta vaatii, että pystyy kaikenlaisten ihmisten kanssa tulemaan toimeen niin, että se on vaan keskustelu hyvällä tavalla. Rohkeasti yrittämään.